No moro! Tää olisi tämmönen video, että miten kytketään moottorin suojakytkin sekä sitten moottori. Ja se moottori on mulla tossa. Se oli aikaisemmassa videossa sitten siellä esillä jo. Käytiin läpi nimittäin ainakin toi arvokilpi täällä ja sitten mitä täällä oli sisällä. Ja tää on kooltaan tämmönen kohtuullisen pieni. Löytyy monessa ammattikoulussa sieltä jostakin, kun niitä tehdään näitä kytkentöjä. Ja tässä on tämä sama levy ja sama keskus tässä, mitä mä oon tehnyt monet työt tässä. Ja niin idea on mun semmonen, että ajattelinpa näin, että mä tosta tulen alas kaapelin kanssa. Täältä näin. Sitten laittaisin sen moottorisuojakytkimen johonkin tohon. Tähän näin. Sitten siitä kumikaapelilla sitten tosta alaspäin ja ehkä siihen pätkä jappiputkeen tohon sitten tonne moottorille, mikä on tossa sitten vieressä. Eli jos mä tekisin tämän videon nyt sitten kaikki työvaiheet tossa, niin tulisi tosi pitkä varmaan. Niin mä nyt sitten teen semmoisen, että mä vedän sen kaapelin tohon ja en sitä naulaamista siinä kuvaa. Niitä videot on siellä kanavan alkuossa vaikka kuinka paljon. Voitte katsoa sitten sieltä niitä, siis naulakiinnikkeiden laittamista ja niin poispäin tossa. Ja sitten tossa on toi itse keskus. Tossa on näin. Ja mä olen tossa sitten hieman tossa sitten lyhentänyt sitä virtakiskoa, että se oli jonnekin tänne asti aikaisemmin tossa niin kuin näin. Ja laitoin tohon sitten 3 kappaletta 10 amperin sulakkeita, jotka ovat tässä erikseen näin tuolla. Se voisi hyvin olla totta kai tämmönenkin, missä on tämmönen tanko tässä keskellä, että kaikki sit siitä sulakkeet palaa. Anteeksi, jos yksi sulake palaa, niin kaikki palaa. Tää on tässä sen takia, koska me testaillaan myös semmonen jossain kohtaa siinä, että mitä tapahtuu, jos kolmivaihemoottorista sit putoaa yksi vaihe pois, lähteekö se käyntiin 2 vaiheella tai 1 ja niin poispäin. Noin, tää on tämmönen pinta-asennus, kotelossa oleva, siis moottorisuojakytkin, tosta kansi pois. Sitten onneksi näissä on holkkitiivisteet nykyään valmiina kaikissa, ei tarvitse miettiä mitään. Hakee niitä mistä tossa. Tämä sekä vastamutterit tossa. Ja semmonen kyllä tästä tulee niinku semmonen pikku työmaa, että näissä ei ole holkkitiivisten reikiä valmiina, eikä sitten tuolla kulmassa on tuo ruuvinreikä tuolla, niin siinä ei ole niinku valmista reikää, se pitää siinä porata. Luultavasti teen silleen, että mä poraan siihen jonkun pikku alkureiän ja laitan sitten siitä kiinni. Nimittäin semmonen, että jos tästä suoraan painaisi läpi tuosta ruuvin tuolta, niin voisi haljeta, joka nyt sitten ei ole perussuomalainen juttu, koska mulla on näitä vaan yksi. No tämäkin lähtee tästä muuten pois täältä näin ja tossa nähdään semmonen homma, että se oli näin. Tossa on tämä päälle ja pois painike tossa on näin. Sitten ylhäällä täällä on L1, 2, 3, alhaalla 1, 2, 3. Sitten nämä 2 täällä olisi sitten 0 ja maa. Olisi tuolla. Ja sitten se juttu, että mitä virtamäärää halutaan sitten siinä asettaa. Se on tossa tämmönen vipu. Se menee tosta tästä eteenpäin näin. Tuolta. Niin, semmonen vielä. Tää on Katkon tuote. Made in Finland. Loistavaa. Tehdään Suomessa jotakin vielä. No niin, nyt oltaisiin tämmöisessä vaiheessa, että tossa on vedetty toi kaapeli tosta tuonne moottorisuojakytkimelle. Olisi näin. Tässä on kytkemättä vielä. Tässä vielä kaikki. Ja sitten tässä mulla on kumikaapelia. Tuolla 5-kertainen kumikaapeli. Tosta lähtee näin. Menee sitten tosta näin tonne ja tähän moottorille. Ja se on sitten tossa. Noin. Sitten tästä seuraavaksi kytketään keskus. Ja mulla ei nyt ole tässä kuin yksi tämmönen kytkettävä kaapeli. Ja sehän oli näin, että tämä tässä oli ei vikavirrattu lähtö. Tässä on yksi, siihen se ei tule mitään. Mut sitten oli semmonen sanonta, että joku oli vikavirrattu. Niin se on tässä, nämä 3 tässä. Ne saavat sitten ton sähkön vikarin kautta, joka on toi. Eli täältä tulee sähkö
L1, 2, 3 menee tänne näihin kolmeen. Täältä menee näin alas tuolla 1, 2, 3. Ja tota virtakiskoa pitkin täällä menee tonne 1, 2, 3. Jotenka tohon noin L1, L2, L3. Sitten vikavirrattu 0, mikä oli toi. Ei tää, kun toi. Jamaa tonne. Noin. Ja sit mulla on tapana aina aloittaa tosta maartuksesta. Se on vaan tämmönen tapa. Ja sit on semmonen juttu, että monesti, että otanpa tästä suoraan sen näin. Tuolta suoraan yli tästä kaikkeen tonne kiinni. Ei niin, ei missään tapauksessa niin. Vaan jättää sinne pelivaraa. Mulla on tässä nyt sit sattumalta semmonen pätkä kuorittua kaapelia, että se riittää sitten tänne, ei tarvitse yhtään laittaa lisää kuoria. Homman nimi oli sellainen, että jos se olisi nyt sitten tosta vedetty tähän näin, niin kuin viulun kieli kun sanotaan, että jos tulee joku muutos tähän keskukseen joskus, on täysin normaali juttu semmoinenkin asia, niin ei riitä johdin, niin sitten tulee ongelmia. Noin, sitten 0. Tuolta 0. Vielä laitan sen tästä näin ja pistän sen tonne taakse. En myöskään nyt sit halua kuoria yhtään. Anteeksi, lyhentää yhtään. Kuoritan totta kai. Ja pistänpä sitten tohon sen näin. Tässä nollakiskossa nimittäin tossa olisi numerot tuolla valmiina, että laittaa sitten tiettyihin samoihin numeroihin, mutta enpä ole käyttänyt kyllä semmoista tossa. Se olisi noin tuolla. Ja sitten seuraavaksi mä otan sitten täältä nämä vaihejohtimet. Noin. Ja mä nyt sit haluan ottaa nekin täältä takaa. Täältä näin jostakin. Ottaisiko ne tuolta? Näin. Tuolta välistä. Mä saan ne näin. Otan tästä välistä ne ulos. Tuolta ja sitten mä rupean tosta hieromaan niitä paikalle tonne. Semmonenkin yksi juttu on olemassa, että semmoisen voi käyttää loputtomasti aikaa, että ne on täällä 90 asteen kulmissa menee täällä näin. Ehkäpä se on tapana niissä releasennuksissa tehdä niin. Mutta tässäkin on täällä niin paljon tilaa nyt tällä hetkellä, että mä nyt sitä en näe semmoisen ihan tarpeellisessa hommaksi. Noin, sitten L1, L2, L3, totta kai ruskea. Ja sitten tämän mallinen sulake tässä, eli totsi, eli ihosuoja-automaatti. Siihen pitää kuoria suhteellisen paljon tätä. Ehkäpä tämän verran. Tossa. Se idea on se, että se varmaan tulisi se kontakti. Nimittäin tää olisi vähän paljon kuorittua kaapelia, johdinta tossa jossain kytkimessä. Semmonen perus ykköskytkin tai mikä ikinä onkaan. Sitten L2. Tossa ruskee. Tosta kuoritaan. Ja laitamme sen sitten tonne. Tämä sulakemaailma tässäkin kun on, niin on siirtymässä tohon jousiliitin malliin niin kuin tässäkin on. Niin ne on ollut sit tosi pitkän niin ruupiliitintäisiä, johon ehkä minäkin luotan hieman enemmän siihen, mutta jos tää on sitten nyt näin, niin sit se on näin. Okei. 1, 2, 3, tossa kytketty. Noin. Sitten tää moottorisuojakytkin. Ja tää kyllä, ehkäpä tää näyttää tässä, että tää olisi hieman ehkä ahdas, varsinkin tämä kohta täällä. Niin enpä sitten tiedä, kohta nähdään. Niin mä tein tässä äsken semmosen niin päätöksen, että mä pistän tämän kovan johtimen, eli tämän yksisäikeisen tonne ylös. Sitten tästä monisäikeiset tonne alas. Pystyy vähän niin paremmin tosta taittelemaan ne tänne. Mutta mikä se juttu oli? Voiko monisäikeistä johtoa niin kuin tämä? Voiko se laittaa suoraan ruuvin alle? Siis semmosen yksittäisen ruuvin, mikä kiristää niitä johtimia, niin semmosen ei. Mutta tässä mallissa, mikä tässä on, tässä kiristyy nimittäin semmonen niin kuin levy tai laatta tonne. Mutta laitapa siihen kuitenkin tämmöistä holkit tässä.
se on niinku semmoinen työvaihe, mikä niinku voi olla vähän niinku pitkä tai hankala, mutta ainakin tulee sitä hyvä liitos ja siinä piti olla nämä. Noin. Sitten tässä vähän ruvetaan kytkemään. Ja mä ajattelinpa näin, että mä kytken täältä ensiksi ton tuolta L3. Ja koska se on tuolla vimppana ja mä saan tosta nämä johtimet täältä takaa hienosti kiinni. Tosta vähän ruuvi auki. Ja sitten tosta johdin tonne. Se on ehkä vähän tuolla niinku syvällä, mutta semmonen pikku temppuilu sinne, niin saa menemään se sitten sinne. Ja se on muuten ollut näissä monesti, että nyt kun tämäkin tässä, se ruuvi menee sinne molemmille puolille, niin mä olen pruukannut laittaa tonne oikealle puolelle sen, koska sitä ruuvi tässä kiristyy nyt sitten tänne suuntaan, niin ei lähde pois sieltä. Toisaalta semmonen nyt ei pidä paikkansa ihan välttämättä, koska tämä ei kiristy sen ruuvin sen kannan alle. Okei, ei mitään. Noin, sitten tosta L2 pistää tuolta alta se näin ja sitten tuolta vaikka tosta ja tosta poikki. Ja ehkä tosta kuoritaan näin. Ja laitanpa sen sitten tuolta näin. Ja tonne alle. Ehkä tässä voisi käyttää noita kärkipihtejä, mutta en nyt jaksanut hakea koita niin mahdoton. Noin, se olisi sitten siinä. Vähän tosta työnnä tonne. Noin. Näin. Periaatteessa sillähän nyt ei ole väliä, että missä järjestys laittaa 1, 2, 3, 3, 2, 1. Mutta se pitää ottaa alla sama. Kyllä, jos vaihe tässä vaihtuu väärinpäin, niin vaikuttaa moottorin pyörimissuuntaan. Mutta laitamme nyt sitten tänään ja jatkossa nämä järjestykseen 1, 2, 3 tosta poikki. Sitten tosta kuoritaan. Ja toi auki. Tonne ruuvi alle. Noin. Ja toi kirja tosta tältä vaan tulisi näin 1, 2, 3. Sitten mä teen vielä kerran semmosen homman, että mä kiristän tästä kaikki kertaalleen. Noin. Ja vielä toi. Se olisi siinä. Noin. Sitten mä tosta laitan tonne vaikka ylös toi maa. Mä pistän tästä tämmösen homman, että mä tämmösen pikku lenkin tässä kuitenkin nyt sitten teen tonne. Ihan muuten vaan tossa. Ja tosta poikki. Tosta kuoritaan. Ja mä voisin pistää sen tähän tuohon reunimmaiseen tänne. Tuolta. Noin. Ja sitten tosta kirjalle. Noin. Koska nyt nimittäin saa hyvin sen toisen sitten tämän alle. Sitten tosta mä vähän laitan vielä niitä johtoja tonne alle ja tuosta ja tonne. Noin. Sitten toi 0 tuohon. Ja nyt mä teen näin, että mä otan vähän vauhtia täältä reunasta jostakin tuolta, että saa vähän välivaraa siihen tosta jostakin. Tosta poikki. Ja sitten tästä noin. Tää menee helposti. Se on hyvä paikassa. Noin. Se olisi tossa.
Ja sitten tämä monisäikeinen. Noin. Eli mä haluan pistää tähän nyt kuitenkin ne holkit päähän tuolla, niin tästä mä kuorin. Joku tommonen määrä. Noin. Ei saa mennä yhtään säijettä poikki. Sitten tosta tonne holkki tuohon päälle. Ja sitten tässä näkyy semmonen kohta, missä on 1,5, niin se on toi, niin siihen väliin. Ja puristus ja takaisinpäin, niin se on niinku valmis. Ja sitten mä tosta leikkaan, kun tästä vähän tuli yli noita kupareita ihan vähän tosta pois noin. Eli tämä sama temppu näihin kaikkiin loppujohtimiin. No niin, sit jatketaan. Eli laitanpa tästä tuolta maartuksen tuolta kiinni tonne alle. No niin, vähän tosta johdin pois tieltä. Noin, ja sitten tuolta kiinni toi. Näin. Se olisi tossa sitten siinä. Pistän vielä ton tonne jemmaan. Sitten tosta nolla. Semmonen sähkötekninen tosiasia muuten on olemassa, että jos meidän kuorma on symmetrinen, eli kolivaihemoottori on semmonen, niin nollajohto on silloin vähän niinku turha. Eli siinä käy semmonen homma, että se vähän niin kumoutuu se homma, että nollajohtimessa silloin ei mene virtaa, mutta kuitenkin se pitää näissä kaikessa kyllä kytkeä. Mutta itse siinä moottorin päässä nähdään kohta, että mitä siellä on tilanne. Noin, sitten tänne alapuolelle pistään sitten 1, 2 ja 3. Olisi tossa, lähdetään tosta 1 liikkeelle, tuolta totta kai, vaikka täältä kautta. Ja vähän lisää auki. Ja sit kiinni. Noin, se olisi tossa. Sitten L2. Kyllä tää on aika tämmönen niinku... Ei tää mikään ihan mahdottoman ahdas ole, mutta... Ehkä vähän. Sitten tuosta L2 kiinni. Ja sitten mä otan vielä tuosta vähän valmiiksi auki. Ja L3. Se olisi niinku sitten... Noin. Tossa johtimet on kytketty. Ja sit mä teen semmosen homman, että mä nyt sit alan näitä tänne laittamaan tänne sisälle tällä. Jonnekin tänne vähän laitan ne kytkentäkopan sisällä. Noin. Sitten kansi päälle. No niin. Ei muuten voikaan pistää vielä kantta kiinni, koska tässä kohtaa tarvitsee se virtamäärästä säätää tuohon moottorisuojakytkimeen. Joten tossa arvokilvessä lukee 0,65 ampeeria. Nyt se on tossa. Tuo on niinku tämä se viiva jossakin tossa. Nyt se on joku 0,9. Niin 0,65, niin jos tää on 0,6, niin otetaan tuosta vähän taaksepäin. 0,65. Joku tommonen. Tulisi näin. Ja sit se kansi päällä.
näin. Noin, sitten vihdoinkin tämän moottorikimppuun tässä. Eli tässä mulla on tää koppa auki tuolla. Ja se oli näin, että sen voi kytkeä tähteen tai kolmioon. Se on melkein aina tähdessä nyt näissä. Siitä oli oma videonsa, että meneekö se tähteen vai kolmioon. Että näitä ihan pienimpiä koneita, mikä tässä nyt on tää näin, niin nämä on tosi harvoin on kolmiokytkennässä, että ne on aina tähdessä. Niin kuin tämä tässä on. Tässä on vielä ruuvit vähän auki, kohta kiristellä. Okei, no siis nyt käy näin semmonen homma, että nyt kun tää on tää monisäikeinen johto, mikä tässäkin sitten on, tämäkin, niin tässä on varsinkin semmonen juttu, että tätä mikä tässä nyt on, niin ei tämmöistä voi laittaa minnekään tämmöiselle suoraan tänne näin. No kyllä se voi laittaa sinne, mutta ei se ole niinku se idea, että kuorii tästä 5 senttiä ja sitten tekee tosta tommosia ruuvi kiinni. Ei käy. Siihen tulee meillä tänään kaapelikenkä. Okei, tässä on mulla tämmösiä ihan pieniä kaapelikenkiä tuolla. Tosta voidaan ottaa näin ja tää on tämmönen aika niinku ehkä pienin mahdollinen. Nimittäin sitten on olemassa semmosia ehkä enemmän siihen autosähköön semmosia Abico-kenkiä. Niin ne ei käy tämmöseen. Ei vaan käy. Nyt käy muuten näin, että tää on, mä oon kuorinnut vähän ehkä liikaa tossa, niin tosta pois jonkun verran. Noin. Niin juu. Sitten tässä pitää olla nyt sitten asianmukaiset puristuspihdit. Tämmönen tää on Elpress Made in Sweden. Tää on laadukas ja oli myös ehkä hinnaltaankin laadukas. No joo, eipä siinä mitään. Tosta pistään tonne. Näin. Taas yhtään noita johtimia ei saa niinku täältä sitten pursuta ulos täältä. Jää niinku 2-3 ulos, ei se käy. Sitten tossa. Näin. Nämä auki. Toimii samanlainen. Elikkä tosta. Mä pistän sen nyt sitten tähän näin. Vähän niinku hollille. Ja sit mä tosta työnnän sitä johdin tonne samaan aikaan ja puristan. Ja pohja saakka ja se aukeaa tossa itsestään. Tuloksena on tämä. Okei. Elikkä näitä sitten tehdään tuolla. Niin. Miten monta? Elikkä nyt periaatteessa tämä tässä nollajohdin täällä on turha. Niin se on ehkä ollut monesti näin, että nyt mä sen tästä raakasti poikkasen täällä. Sille ei ole mitään käyttöä nyt eikä tulevaisuudessa. Otan tosta sen poikki. Se on näin. Ja teen tämän kaapelikengän tossa näihin muihin vaiheisiin sekä sitten tuohon maartukseen. Noniin. Nyt tässä oli sitten kaikissa nämä pienet kaapelikengät. Tuolla. Näin. Ja sitten se maartus on tuolla reunassa. Ja tämä tässä, mikä tämä sokerinpala idea oli, se on se, että siellä on PTC lämpötila-anturi jossakin tuolla, että jossakin pystyisi monitoroimaan sitä lämpötilaa. Mutta semmoista tänään meillä ei siinä ole, vaan me pitää vaan tämä johtimet tässä kiinni. Okei, eli otanpa tuosta sitten tästä toruvin auki. Sitten tuossa on tämmönen pikku prikka, otan senkin siitä pois. Sitten pitää vähän katsoa, että mikä täällä on järjestys tuolla. Nimittäin se oli semmonen UV-W. Ja otanpa tästä nyt nämä prikatkin vielä pois, niin mä näen sen tossa paremmin, mikä on mikäkin. Juu, näin se oli. Tossa on UV, W, 1, 2, 3. Okei. Sitten tosta pistänpä tohon. Sitten tosta prikka. Ja tosta ruuvi. Nämä on tosi pieni. Tosi pieni tämä. Oli semmonen, kuinka tämä M4 on. Ja pistänpä se sitten tosta ja noin. Se oli sitten siinä.
Sitten tosta L2. Prikka. Ruuvi. Pikkuhetki. Noniin, sit jatkuu. Tippus ruuvi tonne kyskentäkoppaan. Mitään ei oo mikään uutta. Noin. Tosta kiinni näin ja tuolta. Sitten kolmonen tuohon tähän. Ja sitten tosta. Semmoiset tosi isot moottorit on, niitä on hieno kytkeä, kun tämäkin kytkentäkoppa on semmonen järeä. Tosta noin. Ja sitten mä kiristän totta kai täältä nämä tuolta. Noin. Noin. Se maartus on nimittäin tossa. Se vaatii nimittäin ehkä pikku temppuilua, koska se vaatii nyt sitten tohon. Mä pistän siihen prikan. Sitten tämmösen paketin pistän tonne. Ja sitten vähän ruuvari perään, nimittäin tää voi olla, että se on pikkusen ehkä hankala pistää. Niin kuin olikin. No niin, sitten kokeillaan uudestaan. Nonni. Nyt se meni sinne. Sitten mä tuosta vaihdan vähän ruuvaria. Vanha kunnon talttapa. Noin. Noin. Ehkä mä tästä hieman tätä nyt sit siistin tätä kytkentäkoppaa, näitä johtimia täällä. Pistän ne tänne. Hieman tänne jemmaan alle. Vaikka näin. Ja sit sit tosta kansipää. Noin. Ja noin niin. Sitten tosta kiinni. Noin. Ja sitten näin. Sitten tässä kohtaa käyttöönottomittaukset. Kirjaohja mukaan. No niin, sitten tuosta kannepaikalla. Sitten tästä testialustan kytkimästä sitten toi sähkö päälle. Pääkytkimästä päälle. Vikari päälle. Niin, tässä kohtaa se moottorisyökytkin pitää olla nollassa. Kyllä. Sitten tosta sulakkeet ylös. Noin. Noniin. Nyt olisi tässä sitten valmius sen moottorin käynnistämiseen tässä ja tässä on yksi tämmönen juttu. Nimittäin tämmöiset vapaana pyörivät moottorin akselit tässä vaan näin. Se on koneturvallisuusriski ja mä tiedän sen nyt itse tässä, että tässä pyörii. Että jos tähän nyt sit osuisi joku, siis pyöriessään, joku hanska, joku vaan tosta imaseen mennessään ja tulee tosi paha jälkeä. Ja mä oon joskus nähnyt siellä koulumaailmassakin, niitä on siellä lattialla pyörii ilman semmoista niinku turvahäkkiä, mikä tulisi tähän näin. Sitten tässä on tämmönen pikku teippi tässä mulla, että me nähdään, että se siis pyörii ja kumpaan suuntaan ja niin poispäin. Okei, ei muuta kuin tosta päälle. Siitä lähti pyörimään. Noin. Sitten tosta pois. Ja se pyörii tässä kohtaa tonne suuntaan. Eli myötäpäivää. Tässä nimittäin näkyy, kun tässä monitorit tai näytöt mitä onkaan, kun näyttää, että se pyörii niin kuin väärinpäin, mutta se johtuu niistä kamerat ominaisuuksista, mutta tuossa nähdään, että se pyörii tuossa sammuessa, näet, että se pyörii sitten tonne päin. Et semmonen video.
Okei. Tuli tosi pitkä video tässä, jos katsoit loppuun asti. Sulle pisteet siitä, loistava juttu. Eli nyt tässä niin näin, että mä teen luultavasti näin, että mä sitten jatkan tai muutan tai teen tähän lisäyksiä tähän asennukseen sitten siinä, että vaikka relé-ohjauksia, suunnanvaihtoa, jotakin vaan.